Morjesta, morjesta. Sääs Korvenpään Tuukka täällä. Tervetuloa katsomaan uutta videoa. Tänään rassaillaan 3/6 kuntoon. Mennään katsomaan mitä se keksitään. Siellähän niitä herkkupaloja on. Katsotaan lähtisikö se käyntiin ja käytellään ensin moottori lämpöiseksi, niin saadaan ensimmäinen tehtyä huolto sille, niin aletaan sitten vasta tuunailee. Täältä käydään nappaa valot ja kompuro päällä. Kattokaa kun se kurkkii. Mitä luulette, rasaattaako ihan tosta vaan käyntiin? Eihän mulla se avaimet, täällä etsitään se ensin. No niin, nyt löytyy avaimet. Pistetään sieltä kiinni ja päävirrat päälle ja... Morjes! Lähtikö palamuolla? 3/6. Yes. Ja nytten auto on käynyt tarpeeksi kauan tyhjäkäyntiä pihalla, niin otetaan se sisälle ja aletaan huoltohommiin. Vähän liian pitkällä se meni. Tää on mut käynnistää se. Yrittää tuupata uusi. Mä oon mennyt siitä saadaan nouseessa. Vähän ovia kiinnitystä. Tää on kyllä harvinaista meikäläisen autosta. Mä oon tullut noin tassut tonne alkuun. Jännä nähdä onko tässä noin helmapelit missä kunnossa. Vähän liian pitkälle tänne meni. On näitä ainakin maalailtu joskus. Varmaan vaihdettu noin helmapelit joskus. Tää vanha auto, 93, kun oliko 92. Nostellaan siitä. Koitellaan siitä varovasti. Hyvä jännittää. Onko meidän pelkästään enää ollenkaan? Otetaan ihan. Mennään sitten katsomaan. Keulossahan täällä on kunnon syydäri. Miss motoko toi oli? Ainakaan vielä lämmöt noussut liikaa. Ja sitten on tämmönen
Miehekäs pohjapanssari. Kattokaa. Miten mä ton saan alas? No. Sitten tää on D2 joku rallialusta. Ihan hyvän näköiset tolpat. 3-kutonen ja täällä on vähän vettä taas komeita possusaumaa. On vimosen päälle. Ja meillä on näköjään tankissa pientä vuotoa. Ja peräkin ehkä hieman hikoilee täällä. Etten sanoisi. Mutta on täällä ihan uretaanipuslia laitettu ja uskomaton pakoputkista. On täällä takanakin noin D2. Pahalle näytä. On sinne jotain vahvikettakin hitsattu tonne koriin, ettei luulisi ihan heti lähtevä irti. Kyllä sinne pientä värkkäystä pitää tehdä kyllä. Ja tää on vettä popniitellä tää puoli täältä. Ei täällä ainakaan mitään hirvetä reikiä ole, mutta vähän pitää parsia kyllä tätä siistimmäksi. Ei tää ainakaan vielä vaikutamme tähän hirveeltä kamppeja. No mitä otetaan tuo pohjapanssari pois ja valutellaan vähän öljyä sitä määrää. No perään kyllä pitää vähän tutkia mistä kaikkea tätä vuotaa. Vuotaako se vaan tästä perän kannesta? Se on ainakin märkä. Ja tosiaan nehän, ketkä nyt ei tiennyt, niin tämähän on 325. M50 P25. E36 Coupe. Ei mitään, aletaan homma. Tässä klipissä jostain syystä ääni tai toi mikit ei halunnut toimia, niin mennään tähän vähän tälleen vauhdikkaammin ja jatketaan kohta. Nyt en tiedä, katkesko tuo äskeinen video, että ei tullut ollenkaan pelli-irrotusta tohon, mutta ei voi mitään. Se pelti on nyt tuolla. Oli helppo irrottaa. Paino kuin synti. Ei mitään, aletaan vähän tutkia. Kattokaa mitä rosterisarjaa. Bräm. Otetaan öljyt pois sieltä. Heti tämmöisiä pieniä teknisiä ongelmia. Tää pikkusen kolisee tää huippuhyvä tellinki, mikä meillä on. Tässähän voidaan tälleen korjata helposti. Ja nyt me ollaan saatu kuvaajakin tänne paikalle. Helpottuu tää tekeminen huomattavasti. Kato, nyt on aika hyvä. Tänne syttyi vihreä valo. Nyt vilkkuu punainen. Mitä? Onko tässäkin joku akku? Varmaan. Kun tälleen tehdään, niin juman kautta tulee hyvä. Hyviä pro-tippejä. Jos aikaa tämmöstä kuvailuhommaa tekee, niin tälleen mä suosittelen nämä kaikki tekee. No. Nyt ei pitäisi kuulua enää sitä kolinaa. Kato. On ihan jämpti. Kuvaamista. On nyt yhdellä näitä meidän öljyvarastoja tässä. Tosta, no. Täällä on muuten Matti 57 tässä. Eli koitellaan saada 3-kutosesta moottoriyrit mäelle ja vaihdelaatikkoja perään. Tänään ne vaihdetaan. Tuo työvoima. Tuoksuukin Matti 57. No niin, että taas sitten moottoriöljy mäelle sitten. Äkkiä otetaan ylöspäin. Tästä me saadaan kyllä hyvä spektaakkeli.
Pitäisikö mun vaihtaa hanskat? Meneekö nää ihan pilalle nää hanskat? Eikö mun nostaa? Se on ainakin positiivista, täällä on kierteet, ehdot öljypohjassa. On tänne vaihdettu noin moottorin tukikunnekin joskus. Miten tää on näin jäykkä? Mitä? Joku kerran laittaa mun kierrelukituksen. Hyvä se kehua noita kierteitä, että no ei, et. Sitten ei sais auki tätä. No se pipo alkoi olla äsken aika kuumin, piti vaihtaa tää työmallin lätsä päähän. Eikö tuohon pitäisi laittaa kieliaine ja maistaa tätä? Miltä se maistuu? Mä en oo vielä niin mekaanikko, että mä uskallan semmoista tehdä. Ei yhtään tippaa ainakaan vielä lattiaan. Käsittämätöntä. Oikeastaan sitten... Oliko se mun käsi vai tää? Kierteitä. Vaihdellaan kanssa noin vaihelaatikko öljy tähän näin. Ihan kaikille tiedot, kestä vähemmän rassaa näitä autoja. Kannattaa aina aukaista tää täyttöroppu ensin kun laskee tää öljyä pois. Jos ei onnistuisikaan tää täyttöropun avaus, niin ei sinne saa uusia öljyjä. Oho, sieltä tulee jo. Siellä on hyvän näköistä öljyä. Ei paha. On se ainakin laitettu täyteen, kun se tulee nyt alas. Paikat pidetään puhtaan. Joo. Laitetaan tanssia tossa. Ainakin sille vaikuttaa, että on ainakin vaihelaatikkoa joskus pistetty jotkut öljyt, se oli punaista. Minkähän väristä sinne nyt tulee? Ei tiedä vielä. Eli tarina kerran. Mutta ehkä näkyy tässä jaksossa. Mä unohdin ottaa tän suodattimen tätä kohtaa. Ihmeteltiin, miksi se liikuttaa täältä öljyä ihan pirun kauan. Ja nuo korkit on vielä auki. Mikä? Oho. Meidän telineet ei oo ihan A1. Semmoinen. Semmoinen löytyy. Nää haisee kyllä aika ajetulle nää öljyt. Tapataan toi suorakin puista. On näilläkin öljyillä sitten ajettu aika pitkä. On niillä toi suodatin ihan rytty. Vai onko Fixin laatusuodatin vaan huono? Made in Poland. Tuo kuvaus pitää olla kyllä koko ajan päällä, mutta ei täällä näe ainakaan mitään isoja hippuja, ei näe. On täällä jotain kuraa. Ei ainakaan kiiltele. On taas kaikki vaatteet öljyssä. En tässä jaksanut ootella, niin otetaan nää vaihelaatikko öljystä samalla valumaan tohon. Vähän tommosella pisemmällä valutuksella, kun emme laittu yksi tämmönen moottori. Mitä vittu? Oho, siinä ei olekaan pitkät kierteet. Nyt on ainakin hanskat öljyssä. Ei herranen aika. Samaa värkkiä mistä on. Ei se siihen lopsuttele ihan. Tää on varmaan terveellistä kanssa ihottaa. Vaihdellaan. Musta vähän. Jarrukliineriä ei voi käyttää. Liian vähän. Sitten on hyvä saattaa uudet sinne.
Saataisiin täällä liian pimeä, että näkyy vähän jotain. Katsotaan nyt jotain näkyy. Telkää katsella näitä. Tää ei oo tämmönen oikeesti. En tiedä saako siihen tarkentunut. Täällä näkyy pientä hammashommaa ollut. Mutta hyvin vähän. Ei tätä voi sanoa, että täällä on vaihemissejä tullut. Kuuluu lajiin, luonteeseen. Ja sitten ähkäisymomentti voi mitä se Taivalkosken mestari sanoo. No. Mehaarin keskustarastus. Täällä on muuten kaikkea herkkua. Vaihdellaan noin öljyt, niin päästään kattoo kohta. Täällä on peräkotti täynnä kaikkea. Voi jes. Peräöljynä me käytetään huippulaatoksesta 75 V90 Syntrax GL4. Kemppiperää oikein loistava. Sitten vaihelaatikkoon lyö ihan redline. Merikuu. Mitä se ihmeen pömpeleitä mulla täällä on? Suodattiin. Meillä olisi tämmönen penetraatiomystis. Siis, nyt saa siis niin ultimaattinen sotku aikaiseksi, että oksat pois. Kähän kaukalon tähän laittais alueen. Se on öljy. Aina pitää haistaa ja vähän maistaa. Pitikö tää imee tänne vai kaataa? En muista yhtään. Koetaan vaikka imee. Tänne purkkia. Kato tosta vaan imaistaan. Kato se tulee sen. Mitä? No, näin tää on vaikea. Suosittelen kaikille. Autorassa on helppoakin. Nyt mennään vaan tänne vaihdelaivolle ja muutetaan nää tänne laatikon sisään. Tosta. Ei voi mennä näin helposti. Onko tossa? Nyt se meni ilmakuplia. Haittaaks? Kato kun menee vaan. Paljonhan tänne pitää laittaa. Eikö niin paljon, että tosta alkaa valua tosta täyttää autosta? No, sitten tulisi. Näin mä luulen, että nää autokorjaamollakin näitä tekee. Mitä muuta? Katso. Moi. Nyt kun se ei mene tyhjästi. Ei muuta kuin toista perää. Sen verran kylmä täällä tallissa, nää pikkusen jäykkiä nää letkut. Talvi se vaan tulee. Ja kohta me ollaan jäärällä täällä. Siitä saadaan kyllä semmoista videoa, että oksat pois. Täällä on jotain kuvaustellinkiä hommannut turvakaareen, niin saa kameran kiinni. Meillä on tainnut yksi purkki riittää. Oho. Sehän kurlautti syyjä. Osaa nähdä puhua. Kato, murisee. Magic trick. Tää koko halli on niin öljyssä, kun tää projektin jälkeen.
Sitten kun toi isokan ämpäri vielä kaadetaan noin moottoriöljyt tuohon pitkin mäkiin. Joillakin on semmoista kokemusta, mä joku hyviä. Henkilökohtaisesti jää ikinä tämmönen ämpäri kaatua. Jopa, et voi kaatua. Pidettiin pieni äkkiä nopea tauko tossa. Kun ollaan täällä pitkin lattialta tää meidän penetraatiopyssy. Ei mitään pistää tosta. Toinen sietti tuli. Täällä on noita pöytiäkin, missä värkätä. Mä tykkään aina olla tälleen kyyssä tätä polvillaan täällä lattialla. Näin ne otetaan puukolla. Ja sitten. Kohta se kaatuu. Varmaan laittaa jokin viinapenkkiin tääkin. Kertokaa oikeesti, jos tiedätte joku helpomman tavan tää. Pitäkää tonne viestiä. Onko tää helpompaa? Aina kun näin vaan tälleen laitetaan. En tainnut ikinä edes vaihtaa muuta kuin volkkariin vaihelaatikko eli kuplavolkkari ja hippipussi. Tää joku kerta tehdään niistäkin pientä pätkää. Kesä taas tulee. On muutaman kerran moottorit vaihdettu. Ilmajääharrastuksia. Nyt tulee. No, nyt siellä on riittävästi. Näin me saatiin vaihelaatikkoöljyt vaihdettua. Näin se käy. Onko mä tuota ruiskusta? Kai mä aina voin tuonne purkkiin tai ruutat. Saa ensi vaihtoon lisää kampaa. Vaihdellaan sitten peräyli tänne, mutta eihän tää mun mötikkä mahu ees tänne. Tää mun rälläkö jättää koko mökki tätä irti. Mä en saa täytettyä tonne mitään. No voi pidä. On mä sitä lattialla. Sehän 325 mä vaihdoin tätä perää ja perää yli. Ei 328, mikä mulla? Mä varmaan hukkunut vähän pultteja joten remontti. Tää oli vaihdettu lykkäsempi perä tähän, tai perävälitys. Onko nää ihan hirveet? Ei tuolla voi saa mitenkään auki. On mun rälläkäinen lyhkäisemmäksi tää avain. Jos mä hakkaisin väkisin tonne, niin ei se mahdu siltikään tulee sitä pois. Vai väännäks mä sen vaan olla papuka ja piheellä? Tota laitan tämmöstä hyvää piiltämään. Papuka ja piheellä tää aukeaa ihan varmasti. Ja ottaa sen kaksinkin kiinni. Katoa! Mitä? Onko vähän poveli? Tähän sieltä lentää naama. Tää on vähän edes lähemmäksi tuo. Ei sotketa nyt. Miksi nää pitää haistaa aina? Ainakin paha hajusta. Tämän tyhjättää ja sitten tulee silmistäkin vettä. Taas tällaista öljyerotussäiliöllä. On tätä pientä kultaa löytynyt sieltä. Vaihellaan tämmöistä hyvin pientä, ei tätä voi laskea edes kulumiseksi. Katsotaan mitä tätä perästä tulee. Voilà. Tästä rytkästä. Onpa hauska.
Kiva lähteä tonne Järdalle sitten. Miten tää lentää tästä taas. Mukava lähteä tonne Järdalle paiskoittaa vehettä, kun tietää, että siellä on ainakin tuoreet öljyt eessä ja takana ja välissä. Mikä mulla on taas hanskat vaihtuu. Miten tää alkaa aina tuossa lopussa tulee jynnää? Mulla olisi tuolla semmosia hyviä kumisia kertakäyttöhanskoja. Ja on nyt sen verran taitavia olla, että nyt mikään puolittaa. Näin tuu tästäkään mitään. Nytkö se lähtee? Tekis mä kiinni, mä otin tossa. Siellä tulee kunnon jänkkiä. Näillä ei kyllä paljon rullattu. Hyvä, nekin vaihtaa. Annamme hyvää. Oho! Hyvä puistus täällä. Oho! Joo. Helppoa lähteä syöttelemään. Mitä sieltä tippuu? Mikä se oli? Näinkö se on? Näittekö te? Mä ainakaan näin. Se on kiinni. Ei mitään, lasketaan sinne tällä hyvällä systeemillä. Vaan on vähän noissa purkeissa semmoiset nokat. Koitetaan. Ihan varmat lentää tuon tallin seinään tää purkki. Mut täällä joku. Täälläkin joku. Ei täällä mitään. Oho! Tää on muuta kuin sinne sisuksi. Pitää vähän sitä hyvää. Mä oon kattonut tosta Lateelan talli porukka pisti paine-ilmapistoolin tohon ja lurautti sillä ne tonne. Pitäisikö koittaa? Tää on vähän tylsää tällä. Kyllä mä en reijän saan siihen. Ei, mä jaksa puristella tätä. Tää. Mihinkä mä sen reijän teen? Lyökö mä tuon puukolla reijän? Sehän valoo sieltä pois heti kaikki. Mä kattelin vielä mitä se... Ei se harhalla ollut vaan Tein mä vaan tohon reijään. Nyt sitä öljyä tulee sitä. Noniin. Pitäisikö tässä olla silmäsuoja? Hyvin luksustaa. Saa vielä silmiä varten. Ei tää nyt ihan oikein mene. Onko sitä mennyt edes yhtään? Ei yhtään. Eikö tää toimittaa purkki jotakin? Reikä pitäisi varmaan ottaa yläpuolella. Pitää? No, voi. Oho. Nyt se meni ihan pullolleen tää purkki.
Tuuttaa lähtee tästä. Meneekään sinne. Tää on vähän herkkä tää liipaset. Joo, melkein tyhjä. Very nice, very fast. Kunnon värkkäämistä. Minäkin patan nyt ton toisen nyt tuun. Näin näitä hommia tehdään. Ui, tuli täältä. Mä ajattelin, mä lopetan hyvissä ajoitteissa tuon ylitä. Tiedetään. Vähän tää on ehkä sotkemista tälleenkin. Miten tää oikein pitäisi toimia? Miten tää nyt oikein tälleen? Noita pumppua. Ei tästä tule yhtään mitään. On hanskat ihan tässä öljyssä. Kaikkea tässä öljyssä. Nyt täältä ei pysty enää puristamaan. Tää on kuitenkin reijä tänne pohjaan. Ei suosittele tätä. Älä ainakaan ota tästä mallia. Paljonko tänne perään menee tää öljy? Otetaan tuonne ehjään purkkiin. Tuleeko noin pilviä tästä? Nyt ei voi puristaa näin, kun se on hirveä reikä tässä puolella. Pistä vaan paineelle. Ota kuitenkaan. No täällä on näin päin se purkki sinne. Sinne se räkäsi. Me ainakaan ruostuttaa lattia täällä, tää on ihan marinoitu täällä välillä. No, ei ollut hyvä taktiikka se kyllä. Tää on vähän vanha aikaisella. No mä hakeen lisää öljyäkin vielä sitten. Paljonhan tänne meni öljyä. No ei se tuu tällä täyttä. Joo, en oo automekaanikko, niin ei kyllä kannata ottaa liikaa koppia näistä sitä rassuuttelusta. Ja vinkkiä voi kyllä kertoa tonne kommentteihin, miten tää kannattaisi tehdä. Tälleen tehdään ainakaan mikään. Ois vaan pitänyt tuolla vaihteesta öljyruutulla laittaa tänne. Eiks tää nyt alat tulee sitä?
Sovitaan. No, tulee sitä. Juhuu. Aha. Sitten pistetään tosta noilla huippupiheillä. Mä vähän putsaan. No. Taas tosta täräkämperiä. Se on hyvä grippi siihen. Tuo varmaan pitää rälläköä vaan pois tosta, niin on vähän helpompi vaihtaa nuo peräylit. Mut sehän lähtee sitten katkaisulaikalla. On sen tarpeesti kireä. Kyllä se kysyy, jos joku kysyy. No niin, nyt on lyöty öljyt sisään ja aletaan äimistelee bensan suoratinta sinne. Mä hain tommosen bossilaisen suorattimen, niin vaihdetaan nyt sekin sinne, niin ainakin sekin puoli kunnossa, että saa bensaa kunnolla. Suoratihan tässä löytyy. Mitenköhän mä nyt sen teille näyttäisin, mutta tuolla se on. Tuo Matti tuolla. Enkä kyllä tosiaankaan tiedä, miten se vaihdetaan sinne, mutta ihan kohta te näette. Otetaan ruuvaa irti sen. Taas on vartti käytetty, halliaikaa jätetty hanskoja, että missä ne on. No siellähän ne on konepeillä. Ottaa vaan siitä. Nyt me ollaan täällä bensasuorittimen kimpussa. En tiedäkään, että tää on näin helpossa paikkaa tämmössä M50 tää bensan suora. Ihan oikein. Se on tuolla. Kattokaa sitä. Suorastaan hyppää pois siitä. Ei mihinkään. Olisiko tulossa? Tuleeko? Katso. Ei tää vaan. Tää kun verran löysittää sitä. Vai tulisiko se sitä pois? Uskotaan tosta mitään. Teekö bensat nauhaa? Kiristääkö se yläletku missään? Miten se yläletku saa haeta irti? On tämmönen bossilainen suoratin ja en tiedä minkä maalainen tuo vanha on tuolla. Sieltä on yläletku menee tosta lähtee suoraan ylöspäin ja sinne saa justiin sormet tosta päälle. Mitenhän sinne saa sen bensaletkun liitettyä takaisin? Ihan käsittämätöntä. Sieltähän valuu bensaa koko ajan päälle, kun sä oot tässä tällä. Se valuu sitten tosta noin kyynärpäätä pitkin tuonne mahaan. Suoraan housuun. Ihan oikeesti. Otas mä vaan irti ja toivotaan parasta ja jotain pahaa. Nyt mä sainkin avaimen tänne suorattimeen klemmarille. Nyt se on ehkä auki. No, nyt mä repäisin sen pois sieltä ja toivotaan, että se tulee sieltä hienosti. Tai sit se jää jumiin sinne ja se ei lähde irti. Ihan oikeesti onko näin vaikea vaihtaa bensan suoraan kolmoitussa. Joo. No niin, tultiin takaisin tähän yläilmoon. Oikeastaan vähän täältä ja katsotaan jos me nähtäis täältä jotain.
Vois mun totta kai katsoa vaikka YouTubesta joku ohjevideo. Niin näkis varmasti sieltä vähän tota. Missä se suodatin on? Mä ois näe sitä. Tuo. Haha. Tää vähän alas. Noniin, täällä näkyy toi. On vähän ruosteisen näköinen pömpeli siellä. Päästäkö te ihan näkee sieltä? Voi olla näkee, mutta mä nyt suihkin sinne vähän reippaalla kädellä uskolujittaja. Sitten tunnetaan tuo meisseli, sinne sitten ei näe enää mitään, kun tämän meisseli laittaa sen. En olisi uskonut, että 3/6 näin hankala vaihtaa toi bensan suodatin. Tää on kyllä hämmentävä kokemus. Oi vitsi, että sattuu. Mikähän siellä puree? Se on tuo joku plussa, johon kannatin puree niin käteen, että tuntuu, että lähtee käsi irti. Mä taitan sen tosta vähän pois eestä. Tuolla se näkyy se liitos, mutta on vähän jänskättä, jos mä nyt pääsen irti, niin saanko mä enää ikipäivänä sitä takaisin. No se on ihan uskomattoman ruosteisen näköinen se suodatin, että se on kyllä hetkeen vaihdettu. En tiedä, saisiko sen tuosta piheillä letkun pikkusen edes pyörähtää, niin sit se voi lähteä, kun pikkusen saa pyöritettyä piheillä sitä. Eihän tällä mahdu piheillä kääntymään mihinkään. Katsokaa, jos te näette tosta sinne. Ihan ruosteinen mötti siellä. Nyt näkyy. Siellä se on helppo paikka vaihtaa. No, ketkä työkseen tekee näitä autoasennuksia, niin en kyllä yhtään ihmettele, vähän paikat kipeänä illalla. Pikkusen ihmeellisiä nämä työasennot tässä. Ja pitää vielä varoa, ettei tule asiakkaan autoon naarmuja. Jos tässä on alkuperäinen maalipinta, niin se on niin vahvaa pemari maalia, että sehän ei kulu millään. Mihinkään. En olisi ikinä uskonut kyllä, että bensan suodattimesta tulee tämmöiset karnevaalit. Ei mihinkään. Irtos. Ja nyt on se bensa. Tää ottaa varmaan noita työkaluja sinne alakertaan mukaan. Vähän kuumottaa, että miten onnistuu se uuden takaisin laittaminen, mutta se nähdään ihan kohta. Vahvasti, että se tulee pois sieltä ihan näillä näppäimillä. Ja pitää varoa, että tätä kotona vaan, tai missä ikinä oottekin katsomassa sitä videoa, että te sokaistu, kun mulla on tää ihan älyttömän tehokas ottavalo päässä. Arvatkaa, onko mulla väärä kokoneen hylsytys. Totta kai. Koitetaan siitä uusiksi. Kato. Sehän aukeaa. Sehän aukeaa. Näin ne siellä huollossa niitä vaihtaa. Eihän tää on vaikeampaa. Liittimet auki vaan ja purkki pois välistä ja uusi tilalle. Mutta nää sormetkin on hanskatkin ihan pensassa.
Tässä saa sitten tuo alempi liitos irti. Miten tää vois mahtua tulla pois täältä? Häh? Oho. En tiedä muuta kuin, että on kyllä mukava homma. Mä olisin halunnut kaikkea tuuninkia alkaa laittaa tähän kiinni. Rässataan nyt tässä sitten koko tää päivä tätä bensansuorat. On sekin nyt hyvä saada totta kai vaihettua sillä sanoa, kun ei tätäkään nyt varmaan ihan viime viikolla on vaihettu. Oho. Mentikö suuhun vähän? On muuten paha makuista tuo bensa. En suosittele kenellekään syödä tota. Täällä tulee joku 4 kilometrin paineella tää. Onko täällä painetta? En minä tiedä. Oho, nyt tulee vähän bensaa. Pitääkään mun hakee joku... Paljon sitä tulee sit. No nyt se rauhoittui. Ei herranen aikaa. Otto. Totta. Nyt sitten. Hei, laittakaa ensin tämmöset pihit ennen kuin alatte purkaa. Tulee paljon vähemmän tää sotku. Kato tälleen, näin. Ei noin. Näin. Tosta vähän pyyhkästään. Hyvä pestä tää lattiakin bensallakin. Ensin pestiin öljyllä ja nyt pestään bensalla. Ja siitä se tasoittuu tää homma. Kyllä pitää varmaan laittaa vähän sitä hallioveakin auki. Onko kyllä semmoisessa tavarassa täällä? Ei oo tosikaan. Kyllä nyt suht samannäköiset on. Vähän on pituuseroa, mutta vieläkin tulee bensaa tuolta. Tuo on tää sen näköinen kyllä, että kannattaa jo vaihtaa. Taipuuko toi vinoonkin vai kuuluuko se olla vinossa? No toivotaan, että tää nyt käy sinne. Näyttää se nyt suht oikealle. Mä vien kyllä pihalle tää vittu kärryä. Niks naks, siellä olisi bensansuoratin paikallaan. Eikä vuotanutkaan, kun koitin äsken käyntiin. Ja moottoriöljyt on vaihettu, vaihelaatikkoöljyt vaihettu, peräöljyt vaihettu. Sitä me voidaan jumpata se pohjapanssari sinne takaisin, niin päästään sitten tuning-osioon. Se onkin kiva. Pitäisköhän tähänkin kirjoittaa jotain hyvää tekstiä, että kun tuo auton kylellään tai katollaan siellä jääradalla, niin on kiva katsella siitä. Vittu, tääkin painaa, mitä tää on syönyt? Mitä? Mitä? Hölöken. Oho. Ai niin, mun piti tehdä vähän työstöjäkin tuonne. Mä unohdin jo. Ne oli pirulliset ottaa nämä pultit auki täältä, kun tässä on tää lokari. Ei kun tää etupuskuri vähän haitalla tässä. Milläs me turvastaan siihen? Mä käyn oikein porauslaitteesta tosta. Saa vähän porkkanalla sinne lisää tilaa tosta. Oho, se pieree vähän. Safety first as always. Se osuu ihan oikeaan kohtaan. Ei sinne päin käytti. Tosta. No. Miten se nyt on? On hyvä. No. No niin, ja siitä pumpataan vähän. Se olisi hieno sellainen joku hydraulinen, että painaisi nappia vaan, niin se nousi. Tässä saa ihan miesvoimin painaa.
Sinne se nousee. Keritäänköhän me niitä tuuninkeja laittaa ollenkaan, vai pitääkö lähteä ensin käymään syömässä? Nälkäkin alkaa kurnia, mutta voi sitä vähän pientä tuuninkia kyllä laittaa. Hirveesti houkuttaisi, kaikkea kivaa tossa. Ui. Tää on kyllä mielenkiintoinen kanssa laittaa jos ei olisi tätä nosturia ja tämmöstä pönikkää, millä pumppailla tätä. Vois äitiä tulla ikää. Tää kaikkien sitten on vähän heppiä ja täräytellään sitten kiinni sille, että tässä on voi. Yksihän prikka tossa, kun otettiin tää irti, niin hukku tonne lenti 400 jonnen voimalla ainakin tuohon suuntaan. En tiedä yhtään missä se prikka on, mutta mä uskon, että tää homma yhteen prikkaan kaatuu. Missähän järjestyksessä tää oikein meinat tänne laittaa? Ei tää oo siellä päinkään. Tää tosta vähän murjesta. Antaa vähän lämättiä. Joo. Noin. Nyt ollaan alueella. Tää on ihan kunnon pohjapanssari. Tää ei mikään pikkupelli. Taipuukohan se tuolla? Kyllähän vähän niinku taipuu. Ei, tää menee ihan sukkana sisään. Se menee sinne ja tuo pistetään tuolla. Kyllä itku tulisi tässäkin, jos tätä alkaisi jollain tunkkien varassa pistää paikalle. Tällainen nosturi helpottaa kyllä niin paljon tekemistä. Nyt lähdetään manual micilla, kun mulla ei ole vielä semmosia oralpeita. Vähän koitella tuolla meidän pyssy on niin hermoton, kun sillä täräyttää, niin se on entinen se pultti, kun se paukaisee tuon. Nostava. Oho. Kato, täällä on tämmöset hienot reijät kuten. Onko pikkusen hyvä? Häh? Oho. Kömpelempi olisi tuottanut. Kato tosta. Oho. Mikähän se väärälle sorville? Joo. Terve. Ei siellä kun pientä nirhaumaa, niin pisti vähän liukkaria sen, niin kattokas kun se imasee sen sinne. Tosta noin. Oho. Ja pysyy, jos joku kysyy. Yes. Pitää välillä vähän murista. Alkaa totteleen. Sitten vielä loppukirraus, niin sitten päästään ehkä penkkiosioon tai tuuninkin-osioon. En tiedä vielä kumpi olisi seuraavana meillä projektissa.
Mitä ei pyöritä. Ja nyt on niin lähellä tuo reikä tuolla vartto, että eihän se pääsisi pyörimään. Tää on kyllä vähän semmoista. Näistä voisi tehdä myös paremmatkin. Ihan niinku oikeesti. Ei oo semmonen paras tuntuma kyllä näissä hommissa. Nyt ennen tuuninkin hommia aletaan tekemään tämmöstä ihan pelottavampaa hommaa tässä. Kestäisikö se siinä? Tossa se kestää. Laitetaan vähän kiinni noita lokasuja, kun nää on ihan tälleen. Kun lähdetään tonne järralle syöttää, niin toi nyt unohtuu ihan varmaan. Ja galaksit räjähtää ja Keinonen vapautuu haudoistaan. Eiku miten se meni? On täällä vähän tommoista pientä reiä-alkua. Vähän joutuu jotain pientä leikkuuhommaa kyllä suorittaa tänne. Tuollakin on tuonne ihan pieni reikä, mä en tiedä voiko tuon nyt oikein reijäksi sanoa vielä. Pientä ruosteen alkua. Se kuuluu kyllä tähän 92 vuosimalliin aika raakasti. Yllättävänkin terve pohja kyllä näin vanhaksi pirssiksi. Katsotaan miten me saatais noin paremmin. Paraneeko se siitä? Täällä antaa vähän tommosella saadaan. Tosta me saadaan linjahan. Kato, heti paranee. Tässä tulee vielä ihan pirusti tuonne päin. Meidän piti tosiaan alkaa tuuninkia tekee tähän, tekee korihommia. Näin tää aina eskaloituu tää homma. Pikku homma nopeasti äkkiä tosta. Ja sitten puretaankin koko ajan. Kato! Paranee koko ajan. Ei se vielä ihan tehtaalta lähtiessä ole, mutta kyllä sitä parempi saa. Sitä pitää melkein laikalla vetää. Tää mä alkaa rälläköimäänkin. Otetaan vähän alaspäin, sitä ei tarvii kädet pystyssä tehdä, kun näin pirun lyhyt kaveri tekemässä tää remontti. Paljon me otetaan sitä? Tää tulee sopivasti. Tää pitää saada aika paljon tulee tonne päin, niin pitää se vähän matkaa viistää tosta.
Tulee vähän sinne päin. Vittu, mitä tulee suoraan nenään jotain. Ja sitä ei ole oikein hitsattu tuota keulaakaan ihan A1. Nyt pitäisi saa vaan jotenkin väännätettyä se tuonne. Sitten vaan poraruuvia kiinni. Tehdään sitten taas uusiksi jääratakauden jälkeen, kun tää on ihan rytyssä tää vehe. Vähän huono valikoima kyllä näitä poraruuveja, mutta ei ainuttakaan. Pitäisi vähän taikoa johonkin kiinni tätä, mutta nyt on kyllä niin hyvän näköinen, että terve. On pikkusen vaan happonen näköinen tää pohja. Tuo ei vielä pysy kyllä ihan isältä pojalle asti tuo ruuvi tuo. Ei kehtaisi ihan tostakaan vetää kiinni. Mistä mä katon? Katonko mä jostain tuolta? Onko tuolla jotain takana? Ei mitään. Kai tossa on jotain takana. Ei siellä mitään ole. Oi piru. Tuossa on jotain. Tuollainen pikku merkki sen. Paljon parempi. Lähtee paska. No ja sitten mulla oli täällä, oliko mulla täällä? Tossa. Tommosella vähän jyrskäytetään sen. Tuohon noin. Sehän oli hyvässä terässä. Onko tuo alumiininen? Tässä on alumiininen ja siksi meni niin helposti. Tätä meidän firmassa ei noin hyviä teriä kyllä hyllyssä. Muutaman vuoden ajettu ja en suosittele tämmöistä rakentamista, mutta tälleen me näitä tehdään. Jaarataan-autoon nyt ei ihan käytetä sitä efforttia mitä tieliikennepeliin, mutta kyllä nämä nyt kehtaa lähteä
puskee noita lumipenkkoja nurit. Ei mitään, tähän toinen puoli vielä. Vähän tiukalla toi sähköjohto. Tätä nyt menetään niin pieni veto tästä. Tää on helppo raottaa tästä. Kato, nää on Scaniasta nää roiskeläpät täällä. Eikä tuo reikää, katso tätä. Eikö ole Scania? On se. Kato. Onko pikkasen hyvä? Vähän tohon hammeria ja pikku masaatsi päälle, niin tää kelepaa. Tääkin työ on varmaan ihan turhaa, kun vetää tää ensimmäiseen lumipenkkaan siellä jäädän alla, niin se on siinä se. Oi vitsi, se ei ottanut pitoa. Nohoi. Onko hei pikkasen hyvä? No niin, nyt meillä on pellit kiinni ja sit siirrytään tänne sisäosastolle. Otetaan toi penkki ensin tosta irti ja toi kanssa häkkyrä tosta vekeen. Laitellaan uudet penkit sinne ja katsotaan vähän noita johtojakin täällä, kun näitä pyörii täällä joka puolella. Ties mitä. Toikin on vähän sen näköinen, että pitäisikö olla vähän jotain suojusta. Kurkataan tuonne pellin alle. Näkyykö sieltä betonilattia vai mikä sieltä näkyy? Miten tää on kiinni? Onko tässä samanlainen rauta kuin tuossa? Oi saat! Varokaa päätänne, jos teillä on tämmöset häkkyrät täällä autossa. On muuten kovat. Se on varmaan 17, otetaan semmoinen. No niin, ammu taas irti noin. Tuolta. Yltääkö tässä? Onko se oikein kokonaan? Mitä täällä nyt tapahtuu tässä? Päähän ainakin sattuu. Eikö se yltä toi hylsy? Se irtosi. Tuon pääsee tosta ampuu helposti. No, oho. On se vielä jostain muutakin. Mahtuuko tää mötti menee täältä? Ei mahu. Tässä nääkin linkuttimet ottaa irti täältä jotenkin. Onpas helppo. Ei tästä tule yhtään mitään. On hienoja värkkejä. No. Ei nämä tulee näinkään päin. Tulee. No. Siinä. Sapeltti. Niin penkki ei mennä liikkua mihinkään, mutta täälläkin on seissut tää auto niin kauan, että
Varmaan vaan ne jumissa nää. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Ei nuo karvat menee suuhun. En tässä pysty tekemään yhtään mitään. On nää ralliautot näin vaikeita rassata mukaan. Ruuvimesseli. Kiitos. Nyt alkaa olla lähellä. Nyt on tää jalat mullakin kytkimällä, kun istuu tässä penkissä. Tää on kyllä... Mä en näe tätä yhtään mitään, mutta tarvii mun mitään nähdäkään. Pertti lähtee karttuisiin, siitä vaan vedetään. Vitsi, että mennään ja lujaa. Ai hempetti. Miten mä pääsen pois täältä enää? Ei oo totta. No. Mihin mä hukkasin sen lenkin? Mä oon ottanut hirveästi pultteja tätä auki, mutta vieläkään ei kun mihinkään tää. En tiedä mikä penkki se tämmönen on. Oho. Kato mikä. Miten tän täältä saan pois? Oi. Ei tää kyllä painavaa. Jos joku tarvii kuppipenkkiä, niin tässä olisi Halavalla hyvä penkki. Löytyy 2 kertaa liukukiskot. Voi laittaa vaikka jäärata-auto. On hyvä. Tähän löytyy kaiken näköistä herkkua. Joku kerta kun käyty vähän ajamassa, siellä on vähän jännittänyt, kun vetty vähän Vrixley, Doubleminttia ja Chewy Gummia. Tää on poraruuvejakin. Tää mua käy oikein imurit. Ei irtoa. Irtoa. Katsotaan vähän mitä se on syönyt. Se poikki. Meni. En näe mitään. Nää on kaikki irti. On tommosiakin tuolla välissä. Nyt nähdään mitä se alusta on syönyt siellä. Tai sitten ei nähdä. Tästä nähdään.
Dyn, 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 dyn. Kato, se näkyy. Betonilatti. Ja meillä on vähän hitsauspeijonia kyllä tässä helma hommassa. Kato, jonkun avaimet jäänyt. Mihin valmettiin nää? Pistetään vähän suojateippiä näihin ja sitten nämä ihan avoimena täällä. Aika härskisti jätetty. Kyllähän ne voi toimia jonkun aikaa, mutta se kun tommonen johonkuori hioutuu puhki, niin siinä ei hyvä heiluttaa. Sitten on kauheat markkinat, kun etsitään, missä se rikkinäinen johto on. Hei, pitää laittaa teippi tonne alapuolelle, niin se ei tipu tuolta autosta läpi. Onko se jo nauha päällä siellä? Näkyy. Pistetään tohon pieni spattinkin tommonen. No, nyt ei tule enää vettä sisällä. Se on. Vene on tulpattu. Tiedä, pitäisikö tonne pieni kitti vetää tonne. Sieltä vähän vuotaa just. Tommonen pikkunen tosta. No. No. Ja siihen vielä. No niin, siinä menikin purkille. Ihan priima. No niin. Nyt kun tuli pohjasta hyvä, johotkin on vähän suojattu. Ei. Vettäkään ei tule välttämättä ihan niin paljon sisään enää. Mitä muutakaan me tehdään, kun vetään pellit kiinni. No niin, siellä on suuret penkit heppailtuna paikalleen. Vielä niitä ei ihan asemoitu viimeisen päälle, kun toi käppäri on niin hassuun kulmaan laitettu, ettei mahu toi pelkäjän penkki mitenkään tonne paikalle, että se ottaa kiinni aika rankasti siihen. Toi kyllä hyvän tuntuiset penkit, tuossa pihalla käytiin vähän istuskelemassa. Hyvin kyllä. On kyllä makiat. Kelpaa lähtee noilla ampuu jäärädalle kyllä. Ihan pois tiekseen. Vielä kun saa käppärin siirrettyä vähän eri kulmaan, niin saa kunnolla ton penkin kiinni. Sitten on ollut hirveästi puhetta siitä tuninkin osista, niin pitää nyt pikkusen tuunailla tätäkin. Laitellaan pikkusen palikkaa kiinni siihen. Ekanahan me lähdetään tähän keulan kimppuun. Nää on ihan hirveässä kunnossa nämä vilkut. Vaikka näillä ei nyt ole mitään väliä ja nämä näyttää tämmöiseltä kebab-vilkuille, mutta no. Täällä on jotain paperia välissä. Mitästä? Mikä homma? Elokuvalippu. Täällä on käyty kattoo Pios Säde 1. 24 vuonna. Mitä ihmettä? Joo, elokuvalippu. En tiedä onko hyvä leffa, en ota siihen kantaa, mutta semmonen käyty katsomassa. Ja jos joku tarvii tämmösiä hienoja kebab-vilkkuja, niin semmosiakin löytyy täältä tallilta. Uloskantohintaan. Mitä? Onko tää mukaan ihan kiinnikkeessä mukaan kiinni? Ei oo tosikaan. Mulla ei ikinä kyllä 3/6 ollut ehjänä näitä vilkun kiinnikkeitä. Jotenkin tuntuu ihmeelliselle, että tässä olisi ehjänä.
Ne kauan ehjät on, kun mä vähän tunkasen tältä. No mitä? Mitä se on syönyt? Noin. Ja se oli liimattu, se ihmeksi oli vähän lujassa. No. Tosiaan jää palasiakin tuolla. Pistääkö me uudetkin samalla kiinnitysmenetelmällä? Varmaan ihan hyvä on. Hyväksi olisi havaittu taktiikka. Mä jo ajattelin, että onko mukaan tällä ehjät kiinnikin, mutta ei kaikkihan sitä rikkiä. Täältähän meillä löytyy brand new savun harmaa. Onko pikkusen hyvän näköistä? Niin kuin mä sanoin, että tää on täysin turhaa tää homma. Tämmönen kilpuri, mutta jos joku asia ärsyttää, niin se pitää jotain tehdä sitten. Ai. Paranee heti silmissä tää ulkonakin. Kyllä hieno tuunailla vähän se 3/6. Se on pitkä aika viimeistä tuunannut 3/6. Miten tää tänne menee? Mitä? No kyllä tänne vaatii vähän masaatsia laittaa, että se pysyy paikallaan. Niin mä sen puukoin. Tuus. Just otetaan tommoista näppylät irti sit. On varmaan... No, se lähtee. Noin. Tolleen ne on sitten siellä jääradaallakin. Pyörii siellä pitkin mäki. Ruutataan siitä vähän chili chon. Tuosta tuommoinen pikku kevyt palako tuon. No. Otetaan kaikki rikki täältä. Mitä ei. Ei se taas kiinni siihen. Mitä ihmettä. Pikkusen vähän höröttää siinä, mutta semmonen höröttäjä se on muutenkin. Mut heti on Mutsu Grande Peter. Sittenhän tosta keulasta puuttu kanssa toi... Mikä? Mistä hinataan tästä penkasta pois. Tää lärpäti. Nyt se hukkui samalla lailla kuin silloinkin. Niin tehdään siihen valmiiksi reikä. Saadaan taas kliinimpiä tästä keulasta. Taas niitä juttuja, missä ei oo tämmössä kilpurissa kyllä mitään väliä, mutta... Tälleen ei kannata kotona tehdä tätä. En suosittele kenellekin. Kato! Osuuko sinne päinkin? No ei se nyt ihan, mutta... Vähän tossa. Sorvautetaan sitä.
No. Nyt se on samannäköinen kuin tekijässäkin. No, eikö hyvä? Sitten siihen voidaan pyöräyttää tommonen lirpukka, kun ollaan siellä penkassa ja pitää tulla jollain hinaamaan tää vekeen sieltä. Tuo vaan tohon noin kiinni ja ei muuta kuin vetoo. Siitä. Lähtee kätevästi. On hyvä. Sitten. Sitten me asennellaan tämmöiset huippuvarustellut sulkajärjestelmät tänne. Oli niin uskomattomassa kunnossa nämä pyyhkien sulat, että ihan hyvä aika vaihtaa, vaikka toi tuulilasikin on ihan förbii, mutta sillä nyt ei. Sille ei tehdä nyt tällä kertaa mitään. Uusitaan nyt nämä tästä näin. Eikä rikotettaa tuulilasia enempää. Miten? No se noin. Pikkusen näppärä. Ja toinen. Mä en tiedä toimiiko tässä edes pyyhkiä. Onpahan mukava päästää sitten, kun ainakin luulisi hyvin pyyhkivän nyt. Sitten me päästään tänne takaosastolle. Tätähän meiltä puuttuu tää koko takadiffusori. Niin tämähän on ihan ehdoton laittaa tänne. Miten? Miten siellä nyt luntakin on sisällä hallissa? Voi olla, että tää laitetaan seuraavassa jaksossa. Jaha. No se ei kauan viihtynyt. No, tääkin on sen verran elämää nähnyt, että täällä tarvii vähän jotain poraaruvin poikasta. Ja tuo pakoputki ottaa aika raakasti kiinni sillä. Kellokin on sen verran, että ei vittu kyllä enää nosturilla alkaa värkkää tätä. Joo. Tykkää tälle päivään on värkätty sen verran, että eiköhän tää episodi ole tässä. Ja jatketaan seuraavalla kerralla tää käppärimuunnosta ja vaihekeppiä vaihtaa siihen ja mitähän muuta. Toi pakoputki pitää kyllä ehdottomasti saada kuntoon. Ei toi splitteri pysy tossa. Vai mikä helma onkaan. Ei mitään, kiitos kun katsoit videon ja laita hirveästi tykkäyksiä ja kommentointia, jos sitä tuntuu ja en tiedä mitään muuta. Hypättäkää. Kiitos.